Varmaan paras suhde, mitä missään pelissä saa mua vastaan. Haluatko vettä vielä? Kiitos. Joo. Kyllä, tää näköjään Oppsala menee. Miten se olisi shottyperi? En mä ollut tosi. Joo, ei mitään sellaista. Eihän mä en. Epäsosiaalisia. Mulla on aina asiallinen käytös. Joo. No moi. Muikku malkilla. Se on kyllä semmoinen Ansel Adams tuon kameran kanssa nyt, että tulee kohta mestari otokset syntyy siellä. Mun on kohta saatava teräliikky. Kuules nyt, sä saat kahvin kanssa tervää kohta. Hipi! Kahvit. Eikö se paras vaihe ollut just se odottaminen? Kun tiedät, että kohta tulee. Nyt otat tästä irti. Klanipää alkaa käydä mun hermoa. Klanipää. Ei oo klani. Panin vittu. Okei.